Hei kaikille, tervetuloa Aasian nähtävyysmuistipelin näyttämiseen. Pelin tarkoituksena on löytää kaikki nähtävyydet eri Aasian maista mahdollisimman vähillä klikkauksilla. Ja mitä vähemmän klikkauksia, sitä enemmän saat pisteitä. Ja 24 klikkauksella saat tuon 25 pistettä. Ja sitten kun tuosta aloitetaan peli, niin päästään peli näkymään. Ja sitten täältä etsitään näitä pareja ja tuolla löytää laskee klikkaukset ja löytää sitten näyttää, että kuinka paljon tuolla noita pareja on. Ja kun tässä näitä alkaa painiskelemaan, niin huomaa, että täällä pyörii kuvat ja kyllä niin kuin täältä löytyy näitä pareja. Ihan täysiä pisteitä ehkä ei nyt saada, mutta ainakin tää toimii hyvin, laskee, ja sitten kun ollaan saatu kaikki parit täältä, niin sitten peli loppui saamasi pisteet, ja sitten palataan etusivulle, niin päästään tänne yhteenvetosivulle, missä on sitten pisteitä muista osioista. Kiitoksia. Jes, eli mun nimi on Vertti Winter ja mä teen tämmöisen Etelä-Amerikka-aiheisen tietovisan. Etusivulla pelin ohjeet. Aloitetaan. Peli sisältää 6 erilaista kysymystä, jotka tulevat random järjestyksessä joka kerta, kun pelaat uudelleen tätä. Valitaan vastaus. Oikea vastaus, kun valitaan, highlighttaa vihreällä. Näyttää myös faktan liittyen kysymykseen. Kun vastaat väärin, highlighttaa punaisella ja näyttää oikean vihreällä sekä näyttää väärin, yritä uudelleen seuraavalla kerralla. Ja kuten huomataan, ei pystytä painamaan valitsemaan vastausta uudelleen. Mikä mua jäi harmittamaan tässä, että en saanut muokattua, niin aina kun vastaat oikein, tämä boksi laajenee jostain kumman syystä. Mutta se on pieni kosmeettinen vika. Se on hyvä minun mielestä näinkin. Jes, vastataanpas nopeasti kaikkiin oikein. Tai väärin. Loppusivulla näyttää sun pisteet. Jokaisesta vastauksesta aina 1 piste. Ja sen perusteella, kuinka paljon saat pisteitä, se näyttää sulle erilaisen viestin tuossa. Pelaa uudelleen nappulalla, pääset takaisin sinne etusivulle, millä aloiteltiin tämä. Ja kysymykset tulee eri järjestyksessä. Ja tuossa pääset yhteenvetosivulle, johon sun pisteet siirtyvät. Siellä näkyy. Tuosta pystyy nollaamaan pisteet ja painiketta painamalla pääset kyseiseen peliin, mitä haluat pelata. Kiitos. Joo, eli tosiaan mulla oli mun pelin tämmöinen pääkaupunkivisa, Euroopan maiden pääkaupunkia pitäisi osata. Tämä peli niin arpoaa satunnaisesti näistä Euroopan maista 10 kappaletta. Ja tuosta aloita painamalla se alkaa niitä antamaan. Mun pitää itsekin luntata täältä, mitä pääkaupungit on. Mutta siis tämä tunnistaa niin ison tai pienen kirjaimen ihan oikeaksi, että ei ole väliä kummin kirjoittaa oikein, pääsee eteenpäin. Ja tässä laitetaan esimerkki väärästä vastauksesta. Se sanoo väärin, yritä uudelleen, ei pääse eteenpäin ennen kuin on oikean vastauksen antanut. Tässä voi kyllä pelin jättää kesken, kun menee tänne yhteenvetoon, niin se näyttää tältä, että montako pistettä on siitä tähän mennessä saatu. Mutta sitten kun mennään tekemään uudestaan tätä, niin ja aloitetaan alusta tää, niin sitten tämä laskee nyt tämän uuden yrityskerran pisteet. Noin, mennään yhteenvetoon. Siellä pitäisi näkyä se 2. Joo. Klippasin pikkasen videota tässä välissä, että vastaan näihin kaikkiin 10 tässä. Näytän vielä, mitä
tässä lopussa tapahtuu. Vastasit kaikkiin oikein, peli päättyy. Ja se nakkaa automaattisesti sitten tänne yhteenvetosivulle. Tuosta voi nollata pisteet. Varmaan monella muullakin videolla näytetty tämä sama jo. Tästä pääsee takaisin peliin, jos haluaa vielä uudestaan sitä yrittää. Mutta jees, se oli semmoinen se peli. Kiitos. Joo, eli mun aiheena oli oli Pohjois-Amerikka. Ja mä oon tehnyt tästä tämmöisen interaktiivisen aikajanan, missä on tai aikajanavisan, missä on kysymyksiä. Tämä aikajana toimii tällainen, että tämä tarkkailee tätä näytön kokoa ja että sitten kun aina tietty määrä on näkyvissä tuosta noin, niin se ilmestyy aina uusi kysymys tuohon noin ja mulla on niitä noin 10 kysymystä tuossa aikajanalla kerralla. Ja noin kysymykset tulee ulkoisesta tietokannasta, missä on noin joku 40 kysymystä ja funktio siihen, mikä etsii sieltä sitten, valitsee sieltä 10 satunnaisesti ja se aina sitten joka kerta vaihtuu nämä. Itse visa toimii sillä lailla, että tästä vaan valitaan vaihtoehto ja valitset oikein, mutta vihreäksi. Sitten tulee oikea vastaus tuohon ja pikku selitys siitä oikeasta vastauksesta. Se mikä jää mulle uupumaan, että sit kun pistää väärin, niin ei mulla tule oikein mitään muuta indikaattoria kuin toi punainen väri vaan tuohon noin. Että sillain. Sitten tässä vasemmalla mulla on toi aloita alustanappi, mikä sitten, kun mä oon vastannut vaikka kaikki kysymyksiä, niin se vie sivun alkuun ja nollaa nämä konteinerit, kaikki tiedot, local storagen, ja siis nollaa ihan kaiken, ja sitten se vielä päivittää nämä kysymykset joka kerta uudestaan. Ja tässä mulla on vielä tämmöinen aktiivinen, että voi seurata, että jos menee oikein, niin niin se aktiivisesti seuraa noin. Yes. Sitten mulla on tässä vielä etusivulle nappi, että pääsee pois tästä pelistä. Olisin voinut tehdä se tietysti yhteenvetosivulla, mutta en nyt tehnyt. Ja sitten vielä ehkä tosta responsiivisuudesta, että puhelimella kun mennään, niin mulla muuttuu tämmöiseksi, että se aikajana katoaa, koska sitä oli aika vaikeaa pistää siihen sitten. Joo, mutta ihan samat toiminnat sitten täällä puhelimellakin on. Jees. Minun nimi on Vilma Alaluusua ja mä oon tehnyt tämmöisen Afrikka-korttipelin. Heti pelin alussa näkyy tämmöinen pelin säännöt ikkuna. Ja ideanahan tässä pelissä on, että yhdisteltäisiin oikeat liput oikeisiin maan nimiin. Aloita pelipainiketta painamalla. Saadaan peli alkuun ja täällä lähdetään yhdistelemään sitten näitä pareja. Ja aina kun saa yhden oikean parin, niin tänne nykypisteisiin tulee 1 piste lisää ja nämä kortit jää kuvapuoli alaspäin, kun ne on yhdistetty oikein. Jos tulee vääriä yhdistelmiä, niin sitten nämä kortit kääntyy takaisin oikein päin. Tällä tavalla saa näin yhdisteltyä nämä kaikki loppuun. Ennätyspisteet on 10 nyt, kun sai pelin loppuun. Ja tähän loppunäytölle tulee nyt tämmönen onneksi olkoon voitit pelin ikkuna. Ja 2 painiketta, mistä toista saa suljettua tämän ikkunan niin, että pelaaja voi aloittaa pelin uudestaan. Ja sitten takaisin peleihin nappula, millä pääsee tänne yhteenvetosivulle. Ja täällä näkyy sitten, että on saanut täydet pisteet pelistä. Kiitos. No niin, eli tein tämmöisen maanosat pelin drag and drop tyyppisen. Aloitetaan tästä peliä. Vedetään täältä oikeisiin paikkoihin nämä. Tarkistetaan, sitten voidaan tallentaa tai yrittää uudelleen.
testataan, että se tunnistaa myös nämä virheelliset noin. Ja sitten testataan myös, että pystyy vaihtamaan näin korvaamalla tuon toisella elementillä. Palaa takaisin tänne. Sitten vielä tuon billboardin. Eli kun aloittaa pelin, pakottaa vaakatasoon, että pysyy kasassa tämä muoto. Jahas. No, siinä on tuon tallennuksessa nyt vähän jotain hämminkiä, mutta itsessään peli kyllä toimii.